Moikka vaan kaikille. Se olisi Riksuri täällä. Tänään me pelataan... Oho, miksi mä merkkasin jonkun? Forttia. Mä pelaan ohjaimella. Ja mun ohjain on rikki, että kun mä painan yhtä nappia, niin yhtäkkiä se vaan sekoo ja tää ohjaaja alkaa painaa kaikki nappeja. Minä tonne. Tää on ranked. Mä oon Gold 1 ja tänään koitetaan vähintään päästä Gold 3. No, se ei oo kauhean vaikeeta, mutta siihen mä pelaan ohjaimella. Ja mä oon vielä aika noobi ohjaimella. Tähän mun ländiin ei tuu ketään. Ainakin splasheita. Siis tää on niinku hiililänti. Et täältä saa melkein kaiken hiilattavan. Okei. Mä haluan piiluun. Saaks tän rikki? Ei, mä haluan ylös. Näillä on aseet, mä lähden kuule vetää. Heitä tonne. Oho, sekin löysi perä. Häh? Double hoop. Sit mä saan sen. Napsuu. Okei. Missä nämä botit istuu? Siitä. Siihen ei. Mä lähden vetää. Nyt mä lähden. Jes, se jäi. Botti. Mä oon ihan botti. Ja sit ylös. Se ei tulekaan. Mitä just tapahtui oikeasti? Eli se toimi se Klusterklinger juttu. Ja wow. Okei, no mä opin uutta. No joo. No kyllä se on ymmärrettävää. No niin, kiva. Siinä sekin oli. No niin, uusi peli, uudet kujeet. Tää oli ihan ok, niin mä ostin tän tai tää tanssi. Mä en jaksa, kun mun ohjaan sekoilee. Ja älkää kysykö, miksi mä teen näin. Ja mä vastaan siihen kuitenkin. Mä pelaan ohjaimella. Ja se on mun selitys. Te näette kohta, mitä mä tarkoitan sille, että mä pelaan ohjaimella. Mulla on sanottu, että toi on hyvä ländi. Mikä tää laatu on? Niin mä mietin, että jos tuohon läntäis, ottais tonne. Ja sitten hyökkäis tonne. Tästä. Älä droppaa, älä. Ota, jes. Juu, eli tää peli me koitetaan saada top 20 vähintään. Mä haluan ton itselläni. Vitsi. Ton mä haluan sittenkin. Tää on parempi vähän. Hei, pitäisikö käydä luuttaa toi vaan? Joo, mä käyn luuttaa tonkin. Ota. Ei! Mun piti ottaa toi toinenkin. Missä se oli? Oh no. Jossain täällä sun. Siinä. Mikä kissa täälläkin on? Täällä on tyyppi. Oho. Ai silloin...
Jes, siitä se jäi. Miksi tää on tälleen tummana tää mun medari? Ai se oli vielä just ottanut tämänkin vielä. Okei. Okay. Ja. Mitä nämä botit täällä on? No toinen oli ihan ok, mutta kyllä se jäi. Tää tarvii sen jutun, koska se kuoli, niin se loppu. Te ette varmaan tajunnut mitään. Ottaa siitä, niin. Tosta on tälleen pimeänä tää mun splashi. No mä lähden takas sinne. Mä otan tästä auton. Tää glideri on ihan siisti, kun tästä kuuluu tää ääni. Mut sanokaa, että mitä pelivideoita, tai haluatteko te edes pelivideoita ja mitä peliä, tai minkälaisia videoita te oikeasti haluatte. Toi tarkoittaa, että se on avattu että se on tuolla ylhäällä. Mut niinku, laittakaa vaan kommentteihin, minkälaisia videoita te oikeasti haluatte. Voidaan mennä. Okei, missä täällä on? Siellä. Mut täällä oli tyyppikin. Siis ei toi, vaan ihan oikea semmonen pelaaja. Noin ku robotti. No okei, mä vaan ammun tän. Hei, tää on helppoa. Tää oli helppoa. Mä luulin, että ei se ollut edes vaikee. Sekin botti. Ai, siellä oli oikeasti vaikea pelaaja. Okei. Mä full peaceful boksaan se. Oi. Mä en tiedä mitä oita tossa on, kun toi on vaan botti. Yes. Mä säikähin. Yes. Okei. No otetaan 2 shottia mukaan. Mä tarvitsen jostain nyt äkkiä hiiliä, koska tästä saa täydet. Siis kattokaa näitä lootteja, mitä ihmet, hei täällä on. Siis nämä mun lootit on ihan hullut. Mitä ihmettä. Hei siinä. Napsuu. Okei, elikkä. Me ollaan jo top 20. No sitten tulee. Hei, musta tuntuu, nyt me saadaan kyllä pisteitä. Aika paljonkin varmaan. Täällä mutta lähdetään tänne. Okei, let's go. Okei. Kaikki on. Tää ei ole ladattu. Siitä niin. Oota, mikä toi on? Toi. No otetaan vaan toi. Vois tehdä Skybasein sitten jossain kohtaa. Tai no, ehkä ei Rankedis. Tai no Rankedis justiinsa kannattais. Mut no tässä pelissä ei ehkä. Mä oon hyvä ajaa autoa, niin kuin näette. Tällä on vähän vaikea. Oi, hups. Mä katsoin tuossa päästä. Okei, elikkä siis. Tästä tää. No tän pitäisi olla tosi helppo. Kunhan vaan löytyy se bossi. Tässä se on. Tai ainakin tässä sen pitäisi olla tossa. Ei, miksi mä painoin boostiin? Ja nyt te alas ja se putos mun taakse. Ja jää.
Yes. Skipididibididib. Kattokaa. Batti. Skipididop. Okei. Look on pistol. Täällä on aika paljon turhaa vaan luuttia vaan. Häh? Sillä. Okei. Me otetaan... mulla on... mulla on haaste... Seuraavaksi mulla on haaste, että mä en saa sanoa enää viittä kertaa. No, en saa kokonaan. Tää olisi hyvä tää. Tai, no noi kaikki luutit on hulluja. No otetaan kuitenkin tää. Juna, siellä on tyyppi. No reaction. Äkkiä, saukas. Tässä on joku jahtaa sitä kans. Mä katon, että mihin tää menee tää juna. Oota. Joo, mennään me tänne. Musta tuntuu, että siellä ei oo enää ne tyypit silloin, mut kyllä se on ihan siisti, jos ois, niin aina saa koittaa. Meneekö se juna mistä kohtaa täältä? Jes, mä oon just täydellisessä alueella. Tosta noin. Naps. Täällä kun on deep. Shoulder police. Yes. Ootappa. Missä se juna? Ei, mä oon jo mennyt ohi, hä? Se juna on täällä. Oota. Nyt katsotaan vähän. Sen pitäisi olla mun eessä. Mä en jaksa tätä autoa. Tässä. Okei. Huutataan nää. Ja nyt mennään junakkoon. Aloitetaan jeep. Southern police. Southern police. Southern police. Aloitetaan jeep. Skipididop.